Ampumahiihdon maailmanmestaruuskilpailut alkoivat torstaina sekaviestillä, jossa Suomi sijoittui hienosti tässä sekaviestikilpailussa 9. Ja läheltä piti myöskin, ettei talousalueemme oma ampumahiihtäjä Leppävirran Virin Sanna Markkanen olisi kilpailut tuossa kisassa ja avannut maailmanmestaruuskisoja. Mitenkä Sanna, minkälaisin miettein olet lähdössä nyt sitten näihin kotikisoihin? No iloisin miettein, että semmoinen oottavainen olo on, että vähän niin kuin ajattelen, että no olisi se kiva ollut tänään päästä jo hiihtämään, että niin kuin ei tarvitsisi enää pyöritellä niitä peukaloita ja ootella vaan, mutta mukavilla mieli. No mitenkäs täällä hotellissa kuitenkin olo on ollut ihan mukavaa, hyvää ruokaa ja välillä käynyt testaamassa noita latuja, miltä ne vaikuttavat? No siis hotelli on hyvä joo ja ruoka on hyvä ja no siis ladut on kyllä heikossa kunnossa, että niinku et vähän meinaa niinku sitä hyvää fiilistä joutua niinku ehkä mielessään niinku muistelemaan sieltä kotireeneistä, että kyllä toi on nyt niin puuroa, että aika vaikea mennä ja niin, mutta sama kaikille. No viime vuonnahan sinä hiihdit hyvin täällä maailmancupissa ja mitä sinulle merkitsee kilpailla ja hiihtää tuolla kannustavan kotiyleisön edessä? No on se niinku hieno paikka ja hieno tilaisuus, että tietää, että siellä on kaikki läheisimmät ihmiset varmasti kannustamassa ja siitä saa lisää voimaa ja on niinku se halu nyt näyttää ja kokeilla sitä, että mihin ne rahkeet riittää ja näyttää se, että niinku on panostanut tähän ja toivon nyt, että saa niinku ne niinku omalla tasolla ne parhaimmat hiihot ulos sitten. No kuinka hyvin sinun valmistautumisesi näihin Kontiolahden kisoihin on sujunut? Olet kiertänyt maailmankappia ja ipukappia. No joo, maailmankappia ja ipukappia tullut kierrettyä ja ei ole kausi ehkä ihan lähtenyt sillä tavalla käyntiin, mitä niin kuin toivoin, mutta nyt niin kuin viimeiset viikot on mennyt hyvin, olen valmistautunut kotiolosuhteissa kisoihin ja on semmoinen hyvä tunne ja onnistuneita reenejä ja tuntuu, että niin kuin se on noususuhteessa se kunto ja ammunta, että luottavaisin mieli. Kävin tuossa Kontiolahden kisapaikalla jo katsomassa ja huomasin, että ainakin mediakeskus on puolet isompi kuin edellisissä kisoissa. Ampumahiihdosta on tullut myös Kaisa Mäkäräisen ansiosta suosittu laji Suomessa ja koko ajan laji kasvattaa suositaan myöskin Venäjällä ja monissa Keski-Euroopan maissa, Saksassa, Sveitsissä, Ranskassa ja niin edelleen. Onko kilpailu maailman huipulla sinun mielestäni kiristynyt, kun on myöskin näitä uusia maita tullut mukaan ja koko ajan tuntuu, että tämä laji kasvattaa suosiota? No ehkä niin kuin viime vuonna huomasin sen, että niin kuin se taso on noussut. Tai että niin kuin jos vertaa vaikka toissa vuoteen, niin tuntuu, että niin kuin samalla niin kuin aikaerolla 3 kärkeen niin pystyi sijoittumaan paremmin. Ja se ei ollut ihan niin tiivistä, mutta viime vuonna huomasin sen, että kyllä se on niin kuin naisten kärkikin kiristynyt ja miehissään se on aina ollut tiivis ja siellä nyt on edelleenkin tosi monta niitä, kuka pystyy voittamaan osakilpailuja. No niin, Kaisa Mäkäräiseltä totta kai me kotiyleisö odotamme kovia hyviä sijoituksia. Minkälaisen tavoitteen sinä itse lähdet Kontiolahden kotikisoihin, kun kisat nyt sitten sinunkin osalta varmaan viikonloppuna alkaa tuolla pikakisalla ja mahdollisella taka-ajokilpailulla? No siis ehdottomasti kauan parasta suoritusta täytyy niin kuin saada tehtyä täällä. Et selvä tasonnosto tultava siihen, mitä nyt niin kuin on maailmankapeissa ollut, että en mä sen vähempää ole tyytyväinen. No mitä sen sijoissa sitten merkitsee? No en mä niitä sijoja lähtisi, siis kyllähän se pitää olla 60 sakissa, lähellä 40 sakkia, 40 sakissa siellä. No niin, onnea ja menestystä sinulle kotikisoihin ja kannustusta varmaan ei tule puuttumaan. Ei varmasti.